Teille kalastajille, jotka haluatte kokeilla hieman eksklusiivisempaa vapaa, Mikadolta löytyy Black Crystal vapasarja. Black Crystal vapasarja löytyy niin yksi kuin kaksiosaisina vapoina. Löytyy useita eri pituuksia, painoluokkia, mutta ennen kaikkea. Nämä on 40 tonnin hiilikuidusta valmistettuja, äärettömän kevyitä ja kärkitoimisia aihioita. Niissä on Fujin komponentit, vaparenkaat, kelakiinnike ja kaksiosainen tämä takakahva, joka on painosäästön takia siihen tehty. Ja silloin tämä koko setti on erittäin hyvässä tasapainossa. Haluatko esimerkiksi Pixlightista yhden sarjan ylöspäin, niin Black Crystal, siinä saattaa olla loppuelämän partneri. Jos haluaa parasta mahdollista, mitä meillä on teille tarjota.